Morjesta vaan katsojille. Pitkästä aikaa uutta video tulilla ja jälleen ollaan vesillä ja kalastusaiheen äärellä. Ja tänään halusin puhua vähän vapa-asiaa. Tuli hankittua tämmönen ahvenkeppi Rootless Rodsin tuoreesta vapasarjasta, tää Avokela-malli ahven vavasta. Tästä muutamia ajatuksia mainita. Tää on 208 senttiä pitkä. Suosituspaino vieheille 5-20 grammaa ja tämmönen melko nopea toiminen. Semmonen hyvä tunnokas vapa. Tosi siroton nämä vaparenkaat. Niitä oli tässä 10 ja itse on nyt tähän laittanut sitten Daivan Legaliksen tonnisarjan Kelan. Se nyt ei ole tässä se pääpointti, enemmän tästä vavasta tosiaan haluan kertoa. Tuore vapasarja, varmaan joku voi tämmöistä harkita hankkivansa. Ja heittotunteja on nyt jonkun verran takana, niin vähän mietteitä uskaltaa sanoa tästä. Täytyy sanoa, että tämmöisellä oikealla sopivan keveellä välineellä, mulla on tässä 0,10 siima, kuitusiima ja aika ohut fluoro sitten fluorokarboni tapsina, niin kyllä vaan on mahdottoman hauskaa ahvenen kalastus tämmöisillä tunnokkailla välineillä, ja tää on kyllä erinomaisen tunnokas, hyvä vapa. Jotenkin niin kuin siihen ahvenen pehmeeseen suuhun, kun jiki on niin helppo upottaa, niin tosiaan ei tarvita semmoista jämäkkyyttä kuin kuhakepiltä, niin tässä tuntuisi olevan niin kuin erinomaiset väsytysominaisuudet, tartuttaa hyvin ja toisaalta sitten muutamat hauet, mitä on tullut, niin ne on kuitenkin tällä saanut jumpattua ihan hyvin ylös kanssa. Eli on vähän arvokkaampi vapa, mutta niin kuin aihion puolesta, niin kyllä saa rahalle vastinetta mielestäni ja melko pitkäheittoinenkin ja tykkään tuntumasta, mitä vapa tarjoaa. Ainoa pieni miinus, mitä itsellä on tämä Kela-kiinnike. Tämä on tosi siro, tämmöinen minimalistinen. Siinä paino on niin kuin varmasti mietitty, että saadaan se ihan minimiin. Ja siinähän sitten siinä Yrjäkela-versiossa on tässä sitten Kela-kiinnikkeen tyvessä täällä, niin vähän korkki kahvaa. Niin jotakin semmoista olisin siihen kaivannut. Isot on miehen kädet. Tästä kun mä otan kiinni, mun on vaikea saada semmoista hyvää rentoa otetta. Jotenkin tänne nimettömän pikkurillin alle jotakin vähän kaipaisi. Mä en saa oikein semmoista rentoa otetta tästä vavasta, kun on niin isot kädet sellainen mukavasti otettua. Huomaan, että tästä johtuen, kun ei oikein mitään mihinkä kunnolla kiinni tarrata, niin vähän omalla tavalla voisi sanoa jopa, että joutuu puristaa ja käsi väsyy. Mä nyt yleensä en tällä pelkästään heitä, että niin kun koitan kuhiakin samoista spoteista hakea, missä ehkä niitä ahveniakin tulee näin haettu, että en ole vielä matalan kalastukseen lähtenyt näillä sohimaan, niin se helpottaa sitten tämän ongelman kanssa pärjäämistä, kun ei tarvitse tästä koko ajan tarrailla, mutta vähän saisi enemmän olla kyllä jotain niin kun kiinteistöä tuosta, mistä niin kun tarttua, että saisi semmoisen pikkusen rennomman ja mukavamman otteen. Et jos tällä tarvitsisi koko päivä heitellä, niin voisi kyllä kämmenestä niin nimenomaan täältä ei peukalon puolelta, vaan toiselta puolelta, niin kyllä jo vähän kramppailla, että tuntuu allekirjoittaneen kämmenessä selvästi se, että ehkä mä en sitten vain osaa tarjota siihen sillä tavalla, kun ehkä on tarkoitettu, mutta varmaan niin kuin pieni kätisemmälle, niin tämä paljon paremmin tämä keppi sopii. Mutta kaikkinensa niin on ollut kyllä nautinto kalastaa ja oikealla nyörivahvuuksilla niin on mukavan tunnokasta ja hauskaa kalastamista. Pienetkin ahvenet tuntuu ihan
mukavasti tuolla vavan päässä, mutta sitten niin potku riittää selkeästi isompienkin kalojen väsyttelyyn. Oikealla välineellä harrastaminen on mukavaa ja tässä on kyllä ahvenkalaan niin erinomainen vapa. Ehkä sitten jossain vaiheessa vielä jonkunnäköistä päivitystä näistä kokemuksista, mutta tämmöinen niin kuin, tähän mä uskaltaisin luvata, että mulla on tunteja tämän kanssa. En osaa tarkkaan sanoa. Kun tätä nyt useammalla reisulla on ollut jo mukana ja joka kerta sitä on heitellyt, että on tullut virvottua tälläkin kepillä tasaisesti, niin sanotaan nyt, en sano semmoista kymmenien tuntien käyttökokemusta, mutta semmoinen ensituntuma tästä on semmoinen, että tunnukas hyvä vapa, mutta mä en isojen käsieni kanssa voi tätä pelkästään käyttää, kun rupeaa sitten niin kuin käymään väsymään. Tämmöinen video tähän väliin taas tosiaan kalastusaiheen parissa. En tiedä, koska kerkiä taas seuraavan kerran videota tekemään ja mistä aiheesta tehdään, mutta mennään fiilispohjalla. Hieno on päivä. Näin aamutuimaan lähdin kalalle kalat on kyllä ollut ihan suu kiinni, ei ole minkäännäköistä elämää. Yleensä on ainakin jotakin tärppejä tai jotakin, mutta nyt ei niinku mitään. Ne nukkuu vielä. Tehdään videoita sitten. Keli on kyllä erinomainen. Nautitaan siitä. Jees, näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Palaillaan. Moro.